muumihumppaa tunne. Ai tunsitte? Nyt me nimittäin tanssimme sen. Ensin kuiva harjoitus, laittakaa tassut valmiiksi, niin opetellaan tanssi. Se alkaa niin, että kädet ilmaan vie. Ihan joka ikinen, kädet ylös, ylös, ylös kuin suuret korvat. Sitten toinen jalka eteen. Töps. Hyvä. Laske kädet alas. Jalkapaikoilleen. Noin ikään. Sitten kyykkyyn yhteen. Nyt. Alas. Alemmas. Jokainen ihan pieneksi. Hyvin menee. Toinen jalka taakse. Ei saa potkia toisia kuonoon. Hyvä. Ylös seisomaan. Ei vitkastella saa. Ja sitten mennään ympäri. Näin. Kukin omalla tyylillään. Toinen suunta myös. Muuten menette sekapäisiksi. Hyvä. Ja sitten vähän kylkivenyttelyä. Ensin tänne. Venyttäkää, venyttäkää. Toinen puoli. Painaa, painaa, mummimamma. Ja vielä. Hop, hop. Ja tänne päin. Hop, hop. Ja siinä se muumihumppa on. Oletteko nyt valmiita tanssimaan? Jahas, no eiköhän laita musiikkia soimaan. Saa soittaa. Ensin taputtakaa tahtia. Tassullainen. Juu, tästä lähtee. Ja kaikki oikein reippaasti. Ei laiskottelua. Kädet ylös. Kädet ilman vie ja vasen jalka eteen. Laske kädet alas jalka. Hyvä. Ja kyykkyyn eteen nyt. Toinen jalka taakse. Hauskaa näyttää. Sitten ympäri. Muumihumpan tämän laulun kanssa opetella. Juu, toinen suunta. Hyvin sujuu kurkkuvarpaat. Ja kylkivenyttelyä. Toinen puoli. Miten muumihumppa soi? Muumipeikko, ei laiskutella yhtään. Nyt kuulet miten muumihumppa Ei nyt kun osataan, mennäänkö alusta? Valmiina? Kädet ilmaan vie ja vasen jalka eteen. Laske kädet alas jalka paikalleen. Kyykkyyn ihan pieneksi. Toinen taakse. Ylös seisomaan ei Ja virustella. sitten taas ympäri. Voit muumihumpan tämän laulun kanssa Ii, opetella. aa. Ilman muumihumpan Toinen puoli. Hauskaa homppaa harjoitella. Hyvin sujuu, hyvin sujuu. Ja kylkivenyttelyä. Muumihumpa soi. Nyt kuulet miten muumihumpa soi. Iiha, antakaa palaa. Soi. Ii. Miten muumihumpa Viimeinen kerta. Nyt tehdään suuresti kuin mörkö. Kädet ilmaan vie ja vasen jalka eteen. Laske kädet alas jalka. Mörkö, vielä suurempi. Haa. Noin. Ylös seisomaan ei Otatteko hyppiä muuten? muumihumpan tämän Ja yhtäkää, jos osaatte. kiitos kun mä muumi Ylös alas kuin pienet pupujussit. Ai hemolit, hyvät laitumella. Ja sitten ympäri. Muumihumpa soi. Nyt Noin. miten Toiseen suuntaan. muumihumpa soi. Nyt kuulet miten Ja vielä vähän hyppelyä. Yritte ihan lämpöisinä. muumihumpa soi. Hyvin sitten. Ja sitten loppuhyppy. Ai. Missä aplodit? Juhuu! Minä taputan teille, tanssitte hienosti. Eikö ollutkin hyvät tanssut, Muumipeikko ja Muumimamma? Mainio juttu. Ettehän ole hirveän